tarinoita? En mä jaksa muistella niitä. Annapa niin mä käyn täällä ohjaamassa. Sä oot itse joskus käynyt täällä. Miten täällä mukaan mahtuu? No se sänky. Joo. Onkohan tuossa käy, että tässä vielä ajellaan pitkää linjaa tälle? Vepaasto. Kaikki löytyy. Siinä on peilin lämmitintä ja trailer brake. 1 400 000. On sille koneelle tehty jotain. Se on niin vitun pirteä se kone, että... Jaa, niin vähän viilattu. Syöttyä laitettu. Vai onko se muuten vaan pejokas? Tää oli Mä ostin tän... Mikäs vitun taisto se nyt oli? Mä ostin tän siltä. Mikä nappi täällä on tällä tämän sytyttimen vieressä tämmönen? En mä muista enää niitä. Joo. Automestaan kun sä ajat. Ihan tuon koti on niitä. Kotia? Koti on niitä romuja. Niin sä teet bisnestä itse. Niin. Niin sinä et liittynyt mitenkään siihen. Tuolla mä mestaakin tuotiin, mutta se oli taas eri. Tuo on piirturi, eikö onkin tuo? 07. Olisiko se sitten 7 vuotta seissu? Se voisi olla lähellä. Mullahan olisi perkele lupa lommata piirturia. No niin, no sitten sinä saat lommata sen. Joo. Eikö ne vanhene ikkäne? Ei. Lähettäpä tutkimaan. Niin. Ja jos vaan herra jotenkin myöntyy sille, että köyhällä riittää. Mä en tiedä, olisiko se kiinnostunut yhtään sitä kompasta, jos se kerta maalarimies on. Sun täytyy Soittaa sille. soitetaan. Tätä ei ollut minun aikana kyllä. Annas mullekin tupakki saa. Joo, totta kai. Koti on äsken. Tuo kärry on vitu hyvä. Se kääntyy ihan saatana melkein paikallaan. Joo. Tää olisi niinku sillä lailla rekvisiittana meikäläisen pihalla jo aivan tyylikäs. No olis tietysti. Naapuri kahtos, että mitä helvettiä se nyt tekee. Miten ne nuo renkaat, niin vanhenneeko ne äkkiä kun ne on auringonvalossa? No ei, onhan ne kaikki saatana rattaat. Kun on niin vitu hyvät tuolla eessäkin nuo kuviot. Pasi on varmaan ostanut tähän renkaat. Mulla oli ihan litkut tässä jo. Ai jaa. Eikös tässä jossain lue se vuosiluku? Lukee, mutta näkee sen kun se halkeilee saatana. Eihän tää oo halaki. Joo. Joo. Täytyy olla aika arjen sankari se Pasi. Ei se näistä ymmärrä mitään. En minäkään ymmärrä miten vitussa tuonne ajetaan auto tuonne. Se nousee ramppi tuosta. Se on erittäin yksinkertainen. Ahaa. Niin kuin tässä ei tarvi mitään tehdä kun nämä on paikallaan tässä niin. Tää ajetaan alas. Nokka pystyy. Tää on nokka pystys toi. Sinne vaan. Tuonne katolle ensimmäinen auto ja Joo. siitä sitten vaan. Kyllähän tähän nyt vittu mahtuu vaikka mitä. Tää on kuule, niinku, jos vertaa vaikka mikä käyttiin siellä Saksassakin kahtos, oli niin täys paska. Tämähän on huippu verrattuna siihen. Ei tää mikään roju on vittu, vaikka saatana tässä tuohikos seisoo perkele. Mutta ei se ainakaan parane siitä kyllä. Tää rupeaa kohta pahenee. Joo. Täällä on juttuja. Mitä ne kahtoo niinku katsastuksessa tämmöisestä, niin kyllä kai ne vähän näitä kahtelee, että... Ei ne niitä kattele. Eikö?
No eihän tuo nyt vaan noita etupäätä ja jarrut ja... Tuohonkin on vaihdettu joku venttiili. No se on. Tähän Pasi laitettiin ton Alpin tähän perävaunuun. Joo, Valtion katsastuskonttori maksoi sen. joo, Ja kun mä ostin tän auton aikanaan, niin tää oli katsastettu Alppineen. joo. Päivineen, eikä tässä ollutkaan mitään Alpin. Niin jostain helvetin APS:stä. Joo. Noit oli kaikki uudet silloin. Onko nämä lankut mitään varten tässä? Mä en tiedä mitä, ei niitä tarvitse kyllä, mutta minkä takia ne on siinä. Joo, kyllä tämä pitää saada. Tämähän on Kestääkö tää kävellä? Miten se on? Ei ne mitään mätiä ole. Ei kun mä vaan ajattelin, että kun niissä on saranat, että ne ei niinku... Nää se laittoi uudet kaikki. Pasi. Niinhän nuo näkyy ole. Siellä on veto, kitaa. Siinä on niinku sähköä menee ja hydrauliikkaa menee ja eihän tässä saatana ole paljon mitään muuta kuin lähtee ajamaan. Kun eihän nämä letkutkaan ole mitään hauraita eikä muita. Ei, kun se kaikki uusineen saatana. Joo. Kuormaliinoja on ja Pani akkutelineitä. toistakin tonnin tähän remonttiin silloin. Tässähän on iso perä. Kulkee sellaisen 110. 110. Miten tämä näyttää, niin kato, kun mulla oli se Volvo, se F12, niin siinä ei ollut kyllä näin jykevä perä lähellekään. Tää kulkee vallan vitusti. Joo. Karttani on kauhian kokoinen. Tämä on kyllä, Mä tiedän, että tämä jos hinnat on niin kuin ajateltu, niin tämä löytyy minun pihalta. Taas semmonen villitys, että nyt pitää saada auton kuljetusauto. No tällä teki nopeasti sen hintansa pois. No niin kuin ei hinta ei minusta ole mitään. Onkos mikähän säiliö tämä on? Mikä? Tää on hydraulisäiliö. Hydraulisäiliössä. Joo. Se ei tarvitse vittu kun akut laittaa kiinni, niin kajattaa käyntiin sen. Mä en ymmärrä minkä takia perkele 2 reissua teki Kotkaa tällä. No se on vähän niinku, siinä on sitä samaa vikkaa kuin Eskolan Pentissä ja minussakin, että Näin, sillä ei ole korttia ja... nyt pitää saada tämmönen ja... No ruuvit on kaikki helvetin hyvin rasvattava sitten. Ai niin nämä, Niin. nuo voi olla arvokkaat, jos niitä lähtee hakemaan. No Eskolahan sulle sorvaa perkele kuule. No se on minun ystävä. Ei ne on väliä, ne on helvetin. Mitä se niinku miten se nyt oikein niinku toimii tuo ruuvit? Se laskee... Se laskee ja tää menee sitten näin. Alaspäin. Joo. Sähän pystyt pakkaa sen auton. Niin vaikka ajetaanko näin. se niinku se... Kun tää laskee tää koko paska tähän alas. Joo. Ja sitten ajetaan auto päälle ja sen Joo. jälkeen nostetaan ylös. Otetaan ylös. Niin, että ei ajeta tuolla yllällä. Ei. Onko se kärry samaan tyyli? On. Joo. Ihan samanlainen. Joo, kun en minä ole ikinä autonkuljetusautoa nähnyt käytännössä ikinä. Että tämä on ihan ensimmäinen tuote. Paljonko nuihin mahtuu nuihin tankkeihin? 1000 litraa. Se on niin 800. 800. Joo. Voi kun tämä on hieno. Painesäiliöitä on siinä ja... Ai mitä? Jaa. Muistatko yhtään? Joo. Niin tyhjänä ja täytenä. Sama asia. No, se oli ihan samalla tyhjän tai täyteen. Niin sanooko se tosiaan, että 6 tonnia? Joo. Täytyy meidän soittaa. Voi vittu on hieno.